Siitä lähtee ensimmäinen kuva. Siitä Metacom saa tekosyyn pommittaa Dynamon laitoksia kuussa. Voi vittu, tää meni ihan vitus. Hei, nyt kolme turpa kiinni. Parkon repliikistä lähtee, action. Tommi! Timi! Ei voi käydä vielä, kun ei oo kypärä niinku lähellekään päin vittua. Eli siis läheks mä, joo, mä arvasin tämän siitä mitään. Jatketaan vastaa. Vittu, mua yski. Sitten tulee se parkkeen, ootan nyt, että sillä ei ole mitään mahdollisuuksia, ei järkeä ole riskeerata koko... Kolmi! Mulla on ollut tuo... Robonautti! Mennään! Pyydän lisäselvitystä. Tuungenko raportin lähteevillen peräaukkoon? Anna tulla vaan! Laitan raportin. Raporttia asetetaan. Ah! No niin, sit vaan tuijota kuin idiot. Tuijota yhteen paikkaan. Älä nyt tollanen. Siis oot vaan sellainen, että tyhjä ilme, semmonen. Heitä! Veriset tistit tuli. Näkyyks mieltä sen käsi on hirveä? Nää näyttää aika kivulialta kuolemalta. Siihen. Se on puusta selkeästä. Eiks ole vaan? Morjens. Sä oot taas 4 viikkoa odottanut tätä hetkeä. Mä oon just tätä hetkeä mä oon odottanut. Voi jumalauta. Seuraile. Sitten tulee, täällä on parkkeri ja nyt tulee. Siika, jos pystyt niin vähän tonne taaksepäin, niin paljon kuin, joo. Sitten tänne. Varokaa, olkaa hyvä. Varokaa, olkaa hyvä. Vähän vähemmän savua. Täällä ei näy mitään. Joo, pysähdy! Täällä ei näe mitään, täällä on niin paljon savua. Pistä se savu vähäksi aikaa pois. Kiitos. Eikö siinä ole? Tää on siinä. Robotti. Joo. Satana soiva robotti. Ja sit se ääni. Se oli ihan hirveä. Se oli... Oh yeah, fuck yeah, oh yeah, fuck yeah. Oh shit, man. No niin. Saiks sä hyvä? Joo. Oikeesti? Ei, kun mä kuset. Me ihan vitun paska. No niin, saiks sä hyvä? Uudelleen. Se on ollut hypnotisoitu. Vittu ampiainen. Okei, uusi. Ampiainen korvassa yhtäkin. Heilus ampiainen. Mä kuolin nyt! Yeah! That's what I'm talking about! Hyvä. Sivusta tuolee! Ja kirveet vielä! Ai ai ai! Kiitos! Elääkö kaikki? Ja uusi! Ei vais! Joo, kamera ei käy. Jos ei vähän pelottanut naisia, niin kyllä mä ihmettelen. Mä en ajattelut, mutta oikein niin nautin. Ei vaatinut kyllä mitään ohjaa. Ei, give me five. Kaksi taipihaa. Ja action. Vittu, kyllä tossu nousee. Kyllä tossu nousee parkkerilla. NYT nyt. Hyi vittu, avaruusmonsterin suolia.
Ne oli avaruusmonsterin suolia. Sanosta joku viimeiset sanat vielä naiset. Morjesta vaan. NYT Kompura. Hyvä. No niin, tää sai ainakin osuva. Kuka seuraavaksi? Joo, ei kiitos. Oi perkele. Just rupes tulee savua, ihan vitu hyvä. Hyvä! Mikä sinne keskelle jäi? Vissiin se runko. Voi vittu, just se runko. No, mä lupasin, että jos se menee kuselle tonne kauas, niin mä kuvaan sen kyllä. Hänet okay, voisi kuvata tätä filmiä. Ei kuvata nyt kustalle. Mutta tää on niinku maan naapuriplaneetta. Mä aloitan, miettikää mitä vaaroja mitä odottaa siis kun mennään syvempään avaruuteen. Saakeli, kaiken näköisiä vitun turilasta varmaan tulee siellä vastaan. Ja mä aloitan, siis miettikää mitä homovaareja siellä on avaruudessa. Esimerkiksi Jupiterin ympäristöä voitais rakentaa varmasti gay-keskus, koska siinä on ne renkaat. Että niin, N, Y, T, nyt! Woohoo! Mä en oikein usko. Tarvitaan uusi puku. Mä en usko tää puku enää kyllä. Millä vitolla me sammutetaan se? No niin hyvä. Miltä tuntuu? Mr. Pommi-ekspertti. Mä voin rehellisesti sanoa tälleen näin, että oli siinä pari sekuntia vintti pimeänä. Se oli hieno, se oli hieno. Ei siinä kauan nokka tuhissa, toi puku oli pala. Ei siitä puvusta paljon jäänyt.